tietenkin pelkkiä positiivisia, että oli jo aikakin päästä eroon tuosta vanhasta parakkikylästä. Hieman haikeita tuntemuksia vanhaa stadionia kohtaan, mutta innolla odotetaan uutta. Viimeinkin saadaan katsomo-olosuhteet ajan tasalle. Eihän siinä ainakaan itselle mitään muuta kuin positiivista. Enemmän noita katettuja paikkoja ja sitten, no, jos mä oikein ymmärtän, niin siihen tulee pukukopitkin tulee siihen uuteen katsomoon, niin se on ihan hyvä, ettei tarvii areenalta käsi käydä. Uskon, että se tekee Jomasta yhtenäisemmän ja vahvemman. Mahtava homma ja innolla odotan, että pääsee pellamaan sinne. Vihdoin kaivattu uusi stadion nyt vihdoin ja viime valmistui, niin on erittäin positiivisella mielellä kyllä otetaan ja saadaan niin kuin tännekin paikkakunnalle semmoiset superiarvoiset varustelut katsomoja stadionille. Paljon uusia mahdollisuuksia meidän ottelutapahtumaan ja kyllä me pelaajat saadaan nyt ihan kunnon kotiin tuonne Mehtimään kentälle, mihin on ylpeydellä mennä kantaa Joman logoa ja varmasti vastustajatkin saa katsoa huulipyöränä, että mitä tällä ollaan aikaiseksi saatu.